Tervetuloa tänne Vaasan keskussairaalan sisäpihalle. Teija Helenelund on jälleen patsaan tekijänä ja nyt saamme ihailla hänen patsastaan luonnonpalvoja. Tämä on valmistunut vuonna 1998 ja se kuvaa tyttöä, nuorta tyttöä, joka on pää kumartuneena maahan ja hän kuuntelee kuinka ruoho itää. Katsokaa taivaan lintuja, oppikaa luottamaan. Hän, joka kerran loi maailman, ei jätä lapsiaan. Katsokaa taivaan lintuja, eläkää riemuiten. Lentäkää tuulessa Jumalan siivillä rakkauden. Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne työtä tee. Ja kuitenkin Isämme Jumala joka päivä ne ravitsee. Katsokaa kedon kukkia, luoja ne vaatetta. Ja jokaista maailman ihmistä hyvä Jumala rakastaa. Nyt kun me seistään täällä, niin on jälleen vaihteeksi takatalvi. Mutta pakko se on uskoa, että tänäkin vuonna kevät etenee ja kesä tulee. Ja kyllä ainakin minulle kevät on sitä aikaa, milloin kaikkein eniten ne luomakunnan ihmeet vaikuttaa mieleen ja ilahduttaa suunnilleen joka päivä moneen kertaan. Kun näkee, kuinka muuttolinnut palaa ja ensimmäiset kukat kukkii ja kaikin puolin luonto herää. Meidän ei kuitenkaan tarvitse palvoa sitä luontoa, niin kuin nyt tämä leikkimeisesti tässä edessämme tekee tämä hahmo, vaan me palvomme sitä suurta voimaa meidän luojaamme, joka on tämän kaiken luonut ja antanut meille paitsi iloksi, niin myös hoidettavaksi. Jumala on kutsunut meidät huolehtimaan tästä luomakunnasta. Ja kun me sitä teemme, niin me olemme mukana hänen työssään. Tehdään sitä hyvää yhdessä. Katsokaa taivaan lintuja, lentoa varpusten. Ei Jumala pieniä unohda, vaan hän muistaa voi jokaisen. Katsokaa ihmeitä elämän, säteitä auringon. Myös keskellä pelon ja pimeän meidän kanssamme Jeesus on. Katsokaa taivaan lintuja, oppikaa luottamaan. Hän, joka kerran loi maailman, ei jätä lapsiaan. Katsokaa taivaan lintuja, eläkää riemuiten. Lentäkää tuulessa Jumalan siivillä rakkauden. Kiitos taas, että olit meidän mukana. Toivomme siunausta sinulle tähän viikkoon. Hei hei!